No niin, hyvää alkavaa viikkoa vaan tästä kaikille ja joo, se alkaisi sitten ja hyvää huomenta vaan kaikille aamun heräilijöille ja aamun kouluun lähtijöille ja kaikille niille, jotka alkaa vasta huomenna, niin hyvää alkavaa syksyn koululukukautta vaan, että koittakaa jaksaa ihan koulussa ihan. Kyllä sinne lomalle taas pääsee sitten taas. Joo, kyllä se tästä. Wow. Joo, se olisi maanantai ja uusi viikko ja uudet kujet ja katsotaan mitä tuo uusi viikko tuo tullessaan tässä, eli mitä sitten taas sitten taas tulee tässä, eli oho, no pienet sateet olisi tuossa keskiviikkona tänne päin tulossa, jos toi keskiviikko olisi tuollainen sateinen. Muuten ei ole mikään, muuten on ihan kohtalaista säätä. Joo. Kyllä se tästä lähtee, niin mä rupean nauttimaan tästä aamukahvia ja tästä se aamu lähtee käyntiin aamukahvin voimalla ja näihin kuviin ja tunnelmiin tähän.